No se on oikein hyvät huomenet kaikille, tai päivää, koska nyt mahdattaisi katsoakaan tämän videon. Mutta täällä ainakin nyt mennään aikaista aamua, eli kello on nyt 03:20. Ja tänään on nyt se kauan odotettu päivä nyt sit käsillä, eli 10.8. jalkaa toi sepelkyyhkyjahti sitten. Ja mä olen just tässä matkalla tuonne kaverin metsästysseuran maille, ja menen sinne vieraaksi nyt tällä kertaa tämän aloituspäivän ottamaan. Ja siellä on kaveri tuota noin kyyhkyjen ruokintaa pitänyt jonkun aikaa päällä ja hyvin on maissi ja herneet kelvannut kuulemma siellä. Ja kaveri varmaan on jo 400-500 € laittanut niihin maissiin ja herneisiin rahaa ja kaikki on kyllä kelvannut kyyhkyille, että kyllä siellä pitäisi lintua olla ihan hyvin. Onhan tietysti sellaisiakin reissuja joskus ollut, että nämä aloitukset, että tuota vaikka ollaan kuinka hyvin niitä syötetty, niin eipä ole paljon kyyhkyä näkynyt, mutta toivottavasti tänään nyt sitten. Ja eikä me nyt niitä paljon tarvita, kunhan nyt muutamia saadaan sieltä tiputettua, niin se on ihan keppistäjiä. Mutta joo, meillä on tossa ABC:llä on rehvit tossa puoli 4 aikoina, eli 10 minuutin päässä. Ekaa kertaa vissiin, kun en ole myöhässä tapaamisesta ja käydään siinä, jos on ABC:n ovet vaan auki, niin käydään hakemassa siitä kuppi kuumaa ja sitten lähtee siitä koretteleen peräkanaa sinne pelimestoille ja käydään katsomassa, mitä päivä tuo tullessaan. Katsotaan nyt, että kuinka kauan mä jaksan siellä olla. Mulla on toi alaselkä tossa ollut tulehtuneen ja lääkekuuri on ollut siinä päällä, mutta tuota kyllähän se kun vähän aikaa tässä istuskelee tässä autossakin, niin kyllä se alkaa niin tuota kivistää tuota selkää, että. Mutta toivottavasti pystytään olemaan tuo jaamusiin kivasteen ja ilman suurempia kipuja, niin se olisi aika kova juttu. Mut hei, ei muuta kuin tervetuloa matkaa ja lähtää katsomaan, että mitä se päivä tuo tullessa. Nyt saavuttiin tässä pelimestoille ja täällähän on meillä Saksan seisoja Nappi on nyt matkassa ja eläkeläinen suorittamassa meille nyt sitten noita kyyhkynoutoja. Siinä eessä on tosiaan meillä nyt sitten mestat, eli Ismo on käynyt laittamassa meille tuohon kyttäyspaikat, eli suoraan tuossa eessä, niin siinä on mun mesta ja sitten tuolla vähän oikealla päin, niin siellä on, mikä Ismo menee sitten Napin kanssa ja siinä on kaksi kuivaston pystyssä, eli niitä on kyyhkyt käyttänyt hyödykseen noita muutamaa puuta tuossa ja lentelee siihen ekaan pällistelemään ja sitten tuota syönnöksille sitten tulee tuohon alapuolelle. Siinä on kantoa kovasta ja mikä on Ismo laittanut sitten noita maissia ja herneet ja kovastahan niitä on jo tosiaan niitä säkkejä nyt mennyt ja toivotaan nyt, että saataisiin tosiaan muutama nyt sitten tiputuskin tuossa noin ja koirallekin. Ja mä en ole jo ottanut tuota velimattia nyt ollenkaan mukaan tähän aloitukseen, elikkä tuota noin, tää on vähän liian pitkä päivä tulee sillä olemaan, että eka näyttelin tuossa alkuun, että otan sen tuohon autoon, mutta se on niin helle päivää nyt tälle päivälle luvannut, että tuota jätin nyt ottamatta, että nyt olisi tarkoitus varmaankin, jos ei nyt sitten tänään illalla, niin huomenna aamulla sitten, niin lähteä tuota Veltsunkaan ihan kahdestaan tekemään sitten reissuja. Näin ikään jo. Nyt ollaan vähän tuota paukkuhommaakin sillä tuota noin tässä totuteltu siihen hommaan ja mutta eipä tuossa ollut mitään ongelmaa, eli ensimmäinen haulikon laukaus, niin eipä toi ollut milläskään. Mutta nyt lähtää roudaamaan tavaroja tuonne mestoille ja sitä aletaan auttelemaan kyyhkyä saapuvaksi. No nyt ollaan saatu tavarat roudattu tänne kojuun ja räntä taas olikin. On reppuun ja on kylmälaukkuun, on kahta pyssyä ja varmuuden vuoksi toinen menee hajalle ja kolme jalkaa. Ja räntä aina on tätä tavaraa. Siellä on jo Ismo Napinka. Ismo antaa pikkasen aikaa ton koiran tuossa vähän suurempiin virtoihin juoksennella aikaan pois. Ja kyllähän ne koiratkin on varmaan innoissaan, kun jahtikaus taas alkaa ja isäntä alkaa pakkailemaan reppua aamutuimaan ja laittelee pyssyä pussiin, niin tuota. Sehän on ihan selvä juttu. Mutta eihän siinä. Aletaan tässä päivystämään ja kello on nyt 4:30. Ja aletaan ottelemaan, että monen aikaan ne nyt mahtaa ne ensimmäiset lennot sitten tähän tulla. Ja näin. Nyt on 5 minuuttia mennyt ja ei näy ketä. Ruokinta on mennyt ihan selvästi ja nyt pieleen tässä. No, ehkä ei kumminkaan.
Mutta joo, tuohon puuhun on matka etäisyysmittari. Justiinsa tuossa kattelen, niin sillä on 34 metriä. Ja sitten tää on nyt sitten huomattavasti lähempään. Elikkä toi alkaa olla siinä ja siinä. Eiköhän ne tuohon vielä jää, kun siihen pamauttelee, jos ne sitten sattuu siihen oksalle tulemaan. Mutta komia ja nätti päivä on kyllä tulos, että siitä tulee ihan sininen taivas. Eli muutama tunti eteenpäin, kun tässä mennään, niin kyllähän se voi alkaa taas ikin virtaamaan. Eipä tuo haittaa. Hyvä, ettei saada vettä. Mut joo, otetaan vielä kuppi tuossa kahviin ja pällistellään, mitä tapahtuu. Nyt siellä kauempaan lensi justiinsa tuota noin muutama kyyhky, mutta ei tullut tänne. En sit tiedä, vaikka ne kiertää sit ton metikan tuossa noin. Kohta vaikka saavuskelis. Tää on nyt pikkasen haasteellista kuvaushommakin mulle, kun mulla ei ole nyt tuota GoProta matkassa ollenkaan. Se läks tonne Janin matkaa Ahvenanmaalle ja katsotaan, että jos se saisi vaikka sieltä ahvenreissuut jotain vaikka kuvailtuukin, niin julkaistaan niitä sitten jossain vaiheessa niitä videonpätkiä, jos sieltä jotain tulee. Niin tämmöistä, mutta mulla on nyt kolme kameraa muuta tässä mukaan, niin katsotaan, että jos saadaan niin sitten jotain aikaiseksi. No nyt alkaa jo kyyhkyset pikkuhiljaa tässä heräilemään. Tuossa meni sellainen 30 kyyhkyn parvi. Meni ja tuonne kauimmaisen mäntyyn, niin sinne sitten laskeutui. Ei tullut vielä tähän, mutta jos ne nyt vähän aikaa siellä päivystelee ja kohta parahtaa lentoa ja tulee tähän näin. Niin. Mut ihan hyvät merkit nyt tän, että ei tästä on nyt mennyt, kun tultiin tähän näin, niin joku 15 minuuttia, niin tuota. Niin sit alkoi niinku vähän niinku jo tapahtumaan. Mut tulis nyt tää ampumalle, sieltä tulee itse asiassa nyt. Annetaan Sismalle toi. Ei kaartu tuot ja läks poispäin. No, pikkuhiljaa kuka. Nyt sai ammuttua ensimmäisen kyyhkyn tuosta ja sinne läks nyt nappisit hakemaan. Ei tainnut koira kyllä nähdä, että mihinkä tippuu, mutta eiköhän se tuolta sen kaiva. Nyt siellä on napil tuota noin kyyhkykannus. Hieno. Siitä se tää kausi starttasi. Nyt tippuu alas. Sinne tippuu. Käy hakemaan. Tultiin napin kaata settimään. Tuolta yhtä lintu. Johkuu tänne se tippu. Sulkii jo. Missä se on? Hake. Hyvä. Löytyyhän se sieltä. Hyvä. Siellä lentää yksi kyykö. Menee jo korkealla. Liian korkealla meni. Tulee hyvin. Annetaan laskeutua. Nyt ollaan jo tästä saatu 7 sepeliä tiputettua. Ihan mukavasti on ollut tässä lentoa, mutta on nyt nämä viimeiset linnut, mitä tässä nyt lennellyt, niin on mennyt aika korkealle. Niin ei ole viittinyt kokeilla. Tuot tulee taas tuot heistä
Sitä yksi, mutta sekin tulee aika korkealle, jos ei nyt sitten tiputa tänne. Me ajattiin autot tosiaan tuohon pellon. Huomaatko, Isma? Kiertääkö? Mikäs, mistäs toi tuli? Ei jumalauta. Selän takaa tuli aika maan paravia, olisi ollut ihan hampuma hallilla. No, tää on tällaista. Nyt jatketaan. Joo, Ismalla oli hyvä tilanne tuolla. Tuohon koivujen latva laskeutui muutamia kyyhkyjä. Ismo pääsi siinä tampumaan, niin kaksi tipahti yhden laakilin. Ismo kävi itse nyt hakemassa. Nappi täällä laittaa vähän nyt omiaan menemään. Että nappi on vanha koira jo ja sitten ei sille ole niin opetettu tätä niin sanottua noutohommaa, että käskyjuttu, että et vähän niin kuin sellainen herppumiehen koira on ollut. Mut kyllähän se on aina ne kyyhkyt tietysti löytänyt, mitä me ollaan tiputettu, mutta siinä aina oma aikansa menee, kun se pörhältää tuossa menemään. Mutta eihän siinä. Ootellaan lisää kyyhkylöisiä, että jos niitä tulisi kohtuullisesti. Mennään tässä vaiheessa niin hakemaan tuo yksi kyyhky tuolta puun alta. Ei jumalauta, rentäkö. Meinaa käydä tuo selkeä aika kivasti. Huhuikka. Eiköhän se tänne tippu. No siinähän se kun. Siinähän se. Entroikohan nuo meidän autot vähän tässä hommassa? Mie vähän veikkaan, että ne vähän Pitäisikohan meidän mennä siirtää ne tonne levennykselle kohta? Käytkö siirtää munkin vittu jos vielä heti se nappikin lähtee? Se kohta menee. Ja kun alkaa sitten aurinko paistaa niihin, niin sitten voi häiritä vielä enemmän. No jotain noin, kato kun niinku tossakin toi pyörähti saman tien. Varmaan ei nähnyt meitä, vaan näki nuo autot. Niin varmaan on. Kaivaa avaimet valmiiksi. Tuli jo vähän nyt siirtämään näitä autoja tästä näin pois tosta pellon laidasta, että vähän veikkailtiin, että ne ei tuohon nyt oikein tuossa syöttöpaikalle meinaa oikein laskeutua sen takia, kun nuo autot on tuossa näkyvissä, niin laitaa tänne vähän näitä piiloon. No nyt on jo autot siirretty. Ei ole paljon laukauksia täältä kuulunut. Ei hollille ainakaan nyt lennellä. Mutta täytyy Isma sanoa, että aika hyvin sulla on kumminkin tää näitä ruokinta täällä onnistunut. Kun ajattelee 3-4 vuotta takaperin, niin ei täällä paljon lennellyt kyyhkyä. Että ihan hienosti mennyt. Sieltä tulee yksi tänne.
ollaan tuolta kaukaa. Ollaan liikkumatta. Katsotaan. Suora linja olisi ainakin vielä toistaiseksi. Mikäs se nyt tuot tulee? Kato, suoraan. Nätis tulee. Ja sit sinne. Ai perkule. On vähän pitkä matka jo. Nyt tulee hyvin Ismalla. Kun Ismo vaan osuisi. Hätäilin. Siellä vähän hätäilit ja siellä huomasit, että mä... leikataan pois. Ei me kyllä leikata. Tuo leikataan pois. Siellä huomasit, että mä aloin kuvailemaan, niin tuota, silloin tuli suorituspaineet. Joo. Paskoi paukku. Ismo just tuossa huuteli, että nappi kun oli tuolla juoksemassa, niin alkoi vähän takajalat, koiraat pettämään. Nyt me tehdäänkin sellainen homma sitten tässä, että katsotaan vähän tuossa koiran kuntoa ja joka tapauksessa, vaikka nyt jaksaisi tuossa vielä jostain kumman syystä juoksenellakin, niin tuota laitetaan se tuohon kiinni ja suojaverkon taakse. Koira huilaamaan ja eiköhän se ollut napin hommat tässä. Nyt se löysi kyllä kyyhkynkin sieltä. Kyllä se vanha koira niin alkaa jo tuota noin tassut ramppailemaan ja lonkat ja systeemit niin tuota. Mut metästyskoira kun on, niin eihän niitä ihan vaan tolleen viitti kotiaan jättää, että vaikka eläkkeellä onkin, niin aina vähän jotain toimintaa. Niin, tämän tällaista. Mut katsotaan kohta vähän, kun ne tulee tuot. Niin. Varmaankin jo nappi kiinni ja huilailemaan. Nappi tuli minua tänne katsomaan. Morjens, ramppaskos vähän kuule jalat sut? Ramppasko? Mene tonne noin vähän huilimaan nyt. Huilimaan, niin sit taas jaksaa pikkasen. Siinä on jo. Nappikin on jo 11 vuotta ja 4 kuukautta. Olet siellä sellainen tyttö, kyllä. Niin, olet siellä sellainen tyttö. Joo. Verkule sentään. Veteraani. Niin olet. Kyllä siinä on jo. Saksan seisojalle on ihan hyvä ikä jo. Niin, vielä jaksaa. Katoppas, sieltä tulee kyyhkykin, mutta en mä keritä ampua. Siinä meni. Kukaan ei ammunut nappista. Niin. Mitä se Ismo oikein sieltä tekee? Kaivelee vissiin eväreppua. No antaa kyyhkyjä lennä. Sieltä saa taas Ismo tiputettua yhden tuosta, kun tuonne koivullat vaan tippu kyyhky. Mut kyllähän tää on nyt vähän huono homma, kun ei ole nyt tuot pääkameraa, niin menee aika haasteelliseksi tää kuvausjuttu, että voi. Taattelin justiinsa, tuossa kattelin tuossa vähän netissä sit GoPron 360 kameraa, että jos vaikka sellaisen hommaisi, niin tulis vähän sit parempaa varmaan tuota
matsku. Varmaan tuonne sorsajahtiin sitten, kun se alkaa tuossa 20. päivä, niin se voisi olla aika kova juttu. Tuot tulee nyt. Parikymmentä minuuttia aika hiljasta tuossa noin. Kaukaan näky muutamia kyyhkyjä. Ja sitten kun meni tuohon eväspussille alkoi menemään, niin sittenhän tuossa taas lenteli pari kappaletta aika hollilta. Mistä helkkarista noin tietää nuo kyyhkyt? Ei ymmärrä. Ei vaan ymmärrä. Pidäpä kusitauko. Silloin tulee sadan tuota parvi tuohon, noin pörräilee vähäksi aikaa tuohon. Oottelee, kun on tarpeet tehty ja sitten ne hävii. Tämmöstä. No nyt on jo kello 8:30 ja ei ole vieläkään malttanut tuonne kylmälaukulle mennä ja eväsharasia aukasta. Nyt minusta tuntuu, että nyt on sen aika, että alkaa pikkuhiljaa taas hiukomaan ja tuntuu, että alkaa energiatasot vähän laskemaan, niin pakko jotain haukata. Mutta ihan mukavasti on tosiaan tässä kyyhkyi ollut, että mitä pitempää taukoa tässä ei ollut, että ei olisi näkynyt kyyhkylöisiä liikenteessä. Sitten yksi toinen hyväkin puoli tässä on ollut, että ei ole niin pieniä jötököä niitä polttiaisia vai mitä ne on. Mäkäräisiä tässä näin oikeastaan yhtä, että nyt itse asiassa ainoa titikat taas tulla just äsken tähän näin pörräilemään. Et ihan mukava ollut tässä istua. Alkaa toi aurinkokin tuossa pikkuhiljaa lämmittää aika kivasti, että vielä kun se mennään tunti kaksi eteenpäin, niin sitten se porottaa suoraan tuot silmään. Musta tuntuu, että varmaan tuohon kymmeneen asti mä tässä olen Ismon kanssa ja sit mä lähden noin omat koirat sitten lenkittämään ja syöttämään ja näin ja sit katsotaan, että missä vaiheessa sit tullaan tänne uudestaan. Mut nyt evästauko ja katsotaan tässä ja viikaillaan tuolle Ismolle, että jos kyyhkylöisiä tulee, niin sit kuvaillaan, jos se saa niitä tiputettua. Mut me aletaan nyt syömään. Ismo laittoi just tuossa WhatsAppin viesti, sillä on tullut muistutus 8 vuoden takaa, kun oltiin kyyhkyjahdissa, niin mä laitan vaikka tuohon kuvan viereen. Taisi olla silloinkin kuuma. Aurinko, niin pääsee sinne vähän suojaan. No joo, se oli ihan hyvä idea. Meillä alkaa Ismon kanssa olemaan toi kylmälaukku siellä täynnä kyyhkylöisiä jo. Mitäs me laskettiin? Mitä selkattiin? Mulla on tuolla 7. 26 yhteensä. Ihan hyvä. Ihan hyvä saldo. Mitäs napsu? Saman verran ohjaamme. No sama. Mitä sieltä on nyt sanoit? Ei kaikki pidä. Kaikki ei pidä puhua. Joo. Onko napilla kuuma, onko? Joo, minä varmaan puolisen tuntia vielä tässä kattelen tätä tilannetta ja sitten lähden kotiin jo noin omia koiria nyt sitten kusettelemaan ja syöttämään. Ja sitten pitäisi vähän ladata näitä kameroitakin iltalentoa varten. Mut katsellaan vielä vähän aikaa. No nyt joo, ajattelin tässä startata kotia päin ja Ismo jäi vielä sinne napin kanssa tuonne. Sillä on tarkoitus itse asiassa olla tuossa iltaa asti nyt sitten tuossa passipaikoilla. Ja mut sovittiin kumminkin tuossa ennen kuin läksin, että jos se tuleekin toisiin aatoksiin, että jos se huomaa, että toi nappi ei oikein enää jaksa tuossa olla, niin sit se lähtee viemään sen kotiaan ja sit pirauttelee mulle, niin sit mä otan ton velimatin sit matkaan. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Mut mä käyn tosiaan tuossa kotona ja sit tullaan tänne uudestaan ja katsotaan mitenkä tää päivä vielä tästä etenee. No nyt kuulkaa, se on 6 tuntia mennyt siitä kun täältä lähti täältä kyyhkyhommista ja nyt palauduttiin tänne ja kuka se siellä on? Onko veli Matti siellä? Veltsu?
Veli-Matti, hei! Sanois nyt morjesta sinne. Sanois nyt morjesta sinne. Teiltä sulla vähän tuo toinen silmä vähän vuotaa. Se nyt ei meidän menoa haittaa. Mut tuota, tosiaan niin täältä kun lähti, niin Ismo sit melkein, ei siinä mennyt kuin varmaan puolisen tuntia, niin se soitti, että hän lähtee kans napinkaan kotia ja ei muuta kuin nappi huilille ja näin ikään. Ja nyt sitten sovittiin, että tullaan tänne Veli-Matin kanssa ja nyt yritetään Veltsulle saada nyt ensimmäinen nouto, niin kuin tosi tilanteessa nyt sitten. Ja katsotaan, kuinka meidän mahtaa oikein käydä. Hei, älä viitti, kameran edessä. Mut tuota, me aletaan laittaa vehkeitä tässä kondikseen ja käykääpä työ katsomassa vaikka sillä välin, kun tässä ei nyt mitään muutakaan, niin me käytiin tuossa heinäkuun lopulla, käytiin tuolla Lahdessa ensimmäiset pentunäyttelyt Veli-Matin kanssa ja mä toimin kyllä pelkkänä kuskina silloin, mutta tuota noin emäntä meni Veltsunkaan kehää ja käykö työ katsomaan, että mitenkä siellä oikein mahto käyväkään ja sit palaudutaan sitten tänne ja mä otan nyt tän nyt ihan silleen sitten, en ota niin kuin kamera teillä tätä hommaa, että mä nyt yritän tuolle Veli-Matille niin kuin antaa 100% jutun tästä näin, mutta yritän kumminkin kuvata, jos saadaan tuo tiputus ja näin päin pois, niin näette sitten, että mitä tapahtuu sitten tuon näyttelyhomman jälkeen. Ja sitten tosiaan meillä on sitten se vielä se salamo-arvontakin vielä tässä tulossa, että pysyköhän mukana. Nyt joo, tultiin tän passipaikalle ja siinähän se meidän Veli-Matti on nyt sitten. Elikkä hihnassa pidän ja nyt olisi sellainen tarkoitus nyt sitten tosiaan, että saataisiin tuossa kyyhky ammuttua sille alas ja sitten kun tiputus on tapahtunut, niin sitten myös sellainen minuutti kaksi odotellaan ihan rauhassa ja sitten mä laitan vasta tuon Veltsun hakuun. Elikkä se on nyt niin kuin tarkoitus sitten, ettei siitä tule liian kuuma sitten tulevaisuudessa, että heti paukun jälkeen niin se lähtee ryntäilemään ja alkaa vauhkaamaan, että otetaan malttia tähän samalla. Että yritetään nyt jotain tehdä oikein. Kyllä ei voi muuta sanoa kuin olla tyytyväinen nyt Veli-Matti, että se on todella rauhallinen täällä passissa ja ei hötkyyle turhiin. Muutaman kerran tuossa, kun itse kävin niin kun tuossa seisomaan, niin mä en muistanut sille komentoa sanoa, niin tuota, silloin meinas vähän tuossa startata, mutta muuten todella rauhallinen, niin kuin näette, että ei se paljon ressaile. Nyt sieltä tulee muutama kyyhky tuolta. Tuleeko tänne? Ei, menee tuonne. Ismoleks meinaan tuonne.
metsän rajaa passii sinne ja... Joo joo, ei kerennyt vissiin ihan tuonne huudelle. Vittu, perään jäi kun ei pystynyt kääntämään. Hyvä! Hyvä! Tuo tänne! Tuo tänne! Tuo! Tänne! Hyvä! Hyvä, velivatti! Hyvä! Mikä on? Hyvä! Hienoa! Noin! Noni, hyvä! Erevi! Hyvä! Hyvä poika! Ei, Erevi! Hyvä, velimatti! Hyvä! Hienoa! Hienoa, poika! Siinä on nyt katossia. Hyvä Veatsu. Hieno lintu on. Ei mennä. Ei, tänne näin. Tänne, Veatsu. Tänne. Paikka. Tuo on toinen kyyhky tiputettu ja... Lähtää vähän viemään koiraa sinne huudeille, kun sehän ei tuot näe, että mihinkä ne tippuu. Otaki! Hyvä! Hyvä veli Matti, tuo tänne! Hyvä! Tuo tänne! Noni, tänne näin. Veltu. Veli Matti, tänne. Hyvä, kiitos. Kiitos, hyvä. Hyvä Veltsu, otetaan noin pois. Hyvä, hienosti. Hienosti Veltsu, hyvä. Hyvä poika. Tonne pois. Hyvä, etsi. Etsi, missä on? Onko? Siis tästä tonne päin. Ei, vaan tonne pellolle. Tossa, se on kato elos. Ajaa, kato, se on elos. No niin, hyvä. Hyvä velivatti, tuo tänne. Tänne. Hei, tst. Erit. Hyvä. Hienoa. Ei. Tötöp. Ei. Hyvä, nyt on henki pois. Se jääkin näköjään vähän tuota aavakuksi. Mut hyvä veli Matti. Hienoa. Mahtavaa. Mehän ollaan kato varauduttu kaikkeen. Mulla on tässä. Ei mennä. Istu. Paikka. Mulla on tässä tuota kylmä pyyhekki. Mitä on tuolla? Muovipussis. Muovipussis, missä on toi noita joukko tosiaan noita kylmäkalleja. Niin aikuinen viilentää kivasti. Hyvä veli Matti. Hienosti menee. Koota otetaan. Noniin. Hyvä veli Matti. Tuo tänne. Tuo. Tänne näin. Tuo. Veltsu, tänne näin se. Tuo. Hyvä. Ui. Hyvä. Tänne. Hyvä. Irti. Hyvä veli Matti. Ota noin pois. Noin. Hyvä Veltsu. Hyvä. Hieno poika. Oo, missä se sanoo? Tuosta kun toi paju. Tollanen tasa. Se on ihan siinä. Okei. Okay. Noni, Veltsu. Etsi vaan. Sinne, hyvä. Mene vaan. Okei. Okei vaan. Löytääkö? Näetkö koiran?
Hyvä veli Matti! Hyvä! Tuo tänne! Tuo tänne! Tuo tänne! Tuo! Hyvä poika! Irti! Hyvä! Hieno jätkä! Mahtavaa! Mahtavaa poika! Jumalautsi! Hienost menee! Huhhuh! Nyt joo päätettiin, että nyt on meidän systeemit tältä päivältä ohi. Että ei viitti ihan liian kauaa olla nyt tuon velimatinkaa täällä ekaa kertaa. Että ei väsy liikaa koira. Käydään jo hakemassa tuo auto tuosta ja vie vähän tuonne lähemmäs, niin se aletaan mättämään noita tavaroa kyytiin. No niin, nyt on linnut työstetty. Ismo laittelee vähän tuota sulkia laseihin. Tyylikkäältä. Mut joo, se oli mahtava kyllä aloituspäivä. Etenkin tuota noin ton velimatin osalta, että saatiin sille hienoin outoja näin ikäistä. Ja siellä se meidän pikkupukku on. Morjesta. Mut joo, kiitoksia Ismo. Ei mitään. Tuota noin aloituspäivästä ja katsotaan nyt sitten, että koska tullaan uudestaan tänne ja näin ikäistä. Mut sittenhän alkaa tossa 20. päivä alkaa tosiaan se sorsastus ja näin. Sinne sit ainakin lähtee. Sit lähtee tonne Jaalaa päin. Ja sitten se salmoarvonta, niin mä ajelen tuossa kotia päin ja syötän koirat ja sittenhän ei muuta kuin tuota aukastaa tablettia ja tuota katsotaan kuka on sitten salmopaketin voittaja ja näin ikäistä. Ja kun pysytte hetken tuota mukana, niin tsekataan se homma pois alta. No nyt kuulkaa hei, suoritetaan se salmoarvonta nyt sitten pois alta. Ja eilen ei tosiaan jaksanutkaan, kun menin tuota velimatin kanssa kotiin, niin kyllä se syötiin siinä ja kyllä se uni tuli aika äkkiä sitten siinä. Niin tulinkin nyt tänään tänne Mikan, tabletti Mikan toimistolle ja tabletti Mika saa tänään tuota toimia nyt onnettarana. Ja tuota katsotaan, että kellekä se nyt sitten se salmopaketti menee. Ja tsekataan vielä kertaalle, että mitä tuota noin voittaja nyt sitten saa. Elikkäs voittajalle olisi nyt sitten tiedossani Salmo T-paitaa siitä ja Salmon lipilakkiin. Ja sitten siinä on noita erilaisia Salmon vieheitä, mitä se Jani tuota sieltä toimistosta kaiveli. Ja siinä on ihan hyvin tuota tosiaan noita vieheitä. Ja ollaan tosiaan tässä Forest IT-designilla ja tabletti, mikähän se siinä istuu ja toimii meidän onnettarena tänään. Ja sulla on ilmeisesti nyt sitten siellä tabletilla noin erämiehen matkassa sivut auki. Ja, juu. Ja tuota noin, sieltä se kommenttikenttä homma vielä otat esille. Niin ja siitä kun alat sitä vetelemään nyt sitten edestakaisin ja sitten mihinkä se kynä mahtaa pysähtyä, niin hän on sitten voittaja. Itse asiassa meillä on tuossa noin vähän suurempi screeni, niin mä menen tuosta vähän kauempaa kuvaamaan, niin katsotaan tuon screenin kautta, että kuka on voittaja. Siitä ei muuta kuin joo, annat rullan laulaa ja katsotaan, että tuota, mihinkä se kynä sitten mahtaa pysähtyä. Eli Keijo, Salmo ja kanava tilattu, olen seurannut. Kanava on jo varmaan yli vuoden. Noni. Elikkä Keijo. Onneksi olkoon Keijolle. Ja tuota, laitahan Keijo mulle tulemaan Instan kautta tai Facebookin kautta niin yhteystietoi, niin mä laitan tuota sulle tuosta pakettia sitten matkaa tässä viikon kahden sisällä, kunka vaan kerkeän. Niin ei muuta kuin suuret onnittelut. Ja nyt kun mä itse asiassa ollaan täällä paikan päällä ja sitä vartenhan sä, mikä mulle soittelitkin ja sitä varten täällä ollaan, että pyysit minua tulla katsomaan vähän tuota uutta tablettia, mikä sulle on tullut ja vähän tutustumaan siihen, niin samallahan me nyt sitten näytetään katsojille, että mitä olisi niinku saatavilla, eikö näin? Joo, kyllä. No niin Mika, nyt voit esitellä meille pikkasen tuota tablettia, että mikä nyt sitten mahtaa olla kyseessä. Joo. Tässä on Fitzelo 12-tuumainen Windows-tabletti, mikä on kovaan käyttöön tarkoitettu, eli kovin olosuhteisiin. Kestää pudotuksia ja vettä ja pakkasta ja noin poispäin. On todella hyvä. Ja sitten tuo 12-tuumainen näyttö, niin sitten se alkaa näkyä jo niin kuin kunnolla. Ja tuo
näytöstä puheen ollen, niin se näkyy myöskin ulko-olosuhteessa, että suorassa auringonpaisteessa tosi hyvin. Okei. Okay. Mut joo, 12-tuumainen Windows-tabletti, se on nyt tässä pöytätelineessä, mutta sehän lähtee matkaan mukaan sitten näin. Aika kätevä. On. Okei. Okay. Joo, joo. Ja sitten on hommia helpottamaan, niin löytyy tämä kynä, että se on vähän tarkempaa hommaa sitten tällaisella, vaikka tämä on ihan kapasitiivin kosketusnäyttö, niin tämä on aika pienipäinen toi kärki tuossa. Mm. Toimii tosi tarkasti niin kuin loppujen lopuksi, että pystyy. Niin justiin, niin justiin. No mitä sä nyt sitten niin tällaisen metsästäjän ja kalastajana ja just tällaisen tabletin niin meinaisi, niin sä olet mun kanssa käynyt kuhapilkillä talvella ja näin, niin mitä veikkaisit, että jos tuohon vaikka dipperpallon tai minkä pallon nyt laittaisikaan luotaimen, niin kuinka kauan kestää sakku, sanotaan sellaisen 5 asteen pakkasessa, niin mitä veikkaisit? No kyllä se ihan niin kuin sanotaan täyden työpäivän, että vähintään se 8 tuntia kestää. Niin justiin, kun on iso näyttö, niin kyllähän se pitää tietysti. Joo, tässä on sen verran iso akku sitten myöskin, että se pitää olla sellainen, että kestää niin kuin oikeasti -20:ssäkin. Niin kuin. Joo, okei. Okay. Vielä, mutta se mikä siinä on tosiaan, että on Windows-tabletti, että se riippuu sitten, että jos piipperpalloa tai näin poispäin, niin se pitää olla sitten se sovellustuki löytyy sille Windowsille. Niin, aivan justiinsa. Kyllä. Elikkä sit on vähän vaikea siihen niin kuin sitten yhdistää toisin sanoen, eikö näin? Kyllä. On niitä jotain kai konvertointisoftia olemassa, olen ainakin törmännyt sellaiseen, mutta en ole kokeillut vielä, miten ne toimii. Niin justiin. No minkälaiset heputtat niin kun nyt sitten tarvisi? Kelle tämä on hyvä? No kuka liikkuu ulko-olosuhteessa esimerkiksi niin ja tarvii Windows-tablettia nimenomaan, niin kyllähän tämä siihen käyttö on ihan etupeli. Niin justiin. Arvaatko hintaa meille sanoa tässä vai ottaako, jos joku kiinnostuu, niin ottaako suhun yhteyttä ja sieltä kautta vai heitätkö tässä jo jonkunnäköisen hinnan? Ainahan ihmisiä se kiinnostaa. No toki voi sanoa hinnan, ei siinä ole mitään. Eihän nämä mitään edullisia ole. Jo se on selvä. Ammattikäytön laitteesta on kysymys, niin se on silloin puhutaan niin kuin 2-3 tonnin suuruusluokasta. Niin justi. Mutta sitten mikä meillä on, niin on se, että tämä on edullisempi kuin Panasonic tai ketäkin mallikin. Että. Niin justiin. Okei, kyllä. Mutta eihän siinä mitään. Mä laitan vaikka tähän alapuolelle nyt sitten vähän Mikan yhteystietoja. Ja jos jotain sattuu tabletit kiinnostaa, ja eihän nämä ainoita tabletteja ole, mitä on nyt Mikalla tässä niin sanotus myynnissä. Niin ei muuta kuin rohkeasti kyselee ja näin päin pois. Ja Mikan kanssa varmaan pääsee hyvin kauppoihin ja näin. Joo. Niin Kyllä meillä on niin kuin, sanotaan, että 7-tuumaisesta niin kuin ylöspäin löytyy myöskin Android-malleina. Sen Deeperin kanssa esimerkiksi tai Garminin pallon. Tai... No mullahan on se pienempi malli. Joo. Ja sehän on oikein soiva peli on tuolla kalassa. Ja... Joo, se 7-tuuma. Joo, ja sitten sitten saa siihen noin trackerin ohjelmistot ja kyllä. Ultra. Kyllä. Niin, Androidissa on se hyvä puoli, että sit useimmiten löytyy tuki noilta noista pienistä lisälaitteista myöskin. Että aivan. Mutta hyvä, ei siinä mitään, niin laitan tosiaan tähän tiedot ja olkaa Mika yhteyksissä, jos kiinnostaa. Ja hei, palataan seuraavalla videolla sitten taas, missä nyt siellä lienee ollaakaan, niin asia. Se on moro.